Tästä jostain lähtee. Ei kun vittu, kun se kestää sen 3 minuuttia. Eli mä laitoin jo videoa päälle. Hei sä oot valkoinen hei poi ja vittu siis heteromies. Mä otin tosta sulle, kun sä oot ihan... Hajottaako? Just oli lopussa biisi. Sit se tulee WhatsAppista jotain ihan muuta ääniviestiä. Oliko hyvä idea avata WhatsAppin kanssa? 6/5. Toimi vittu ihan loppuun saakka. Onko valmiina? Kotskaan kato, kun mä isen tähän. Se on tuolla. Mä otan sen sitten jossain kohtaa. Joo. Ja annat sen kaatua samalla lailla vaan vittu. Vaatit vaikka edes jotain juomia. Mulle tuolle kuluttanyt mitä on sanaa. Sun pitää olla kuluttaja lähestulko aina. Äänin, emmotella pitäis jotain parketa. Ja katsotaan vähän miten lähtee vittu, mutta... Joo. Ei. Järkottaan. Näissä silmissä ei ole mitään eloa. Tässä on arsket. Tässä on siinä... Se johtuu tuosta viinapirusta. Jirgeli! Finlandia! Syökää kanaa! Joo. Onko valmiina? Valmiinanne paikoillanne. Atelia leikkiä pelejä. Vittaa ja sairasta.